Mä oon luonut tämän firman tyhjästä. Mä olin 70-luvulla Raksalla töissä muurarin apupoikana. Mä kannoin kuraa ja hikosin. Päivän palkalla ei saanut muuta kuin rupia perseeseen. Työsuhteen etuna oli pakkasen kangistamat sormet ja vapaa sunnunta. Mä ajattelin, että jotain muuta tästä täytyy keksiä. Mä rupesin säästämään. Kaverit osti tilipäivänä viinaa. Mä ostin eilistä polakkaa ja huudoin sen alas happamalla maidolla. Mä poliin fillarilla töihin. Joka vitun päivä, kesät, talvet, 15 kilsaa. Sillä tavalla mä sain kerättyä pienen pesämunan. Mä ostin Raksalta tähteeksi jääneet maalit, keräsin ne yhteen. Kaadoin siisteihin purkkeihin ja myin halvalla eteenpäin. Siitä se alkoi. Nyt mulla on 40 myymälää ja 300 ihmistä töissä. Joka vitun kuukausi mä maksan teille liksat. Mä maksan äitiyspäivärahat, sairauspoissaolot, kesälomat, talvilomat, juhannusaatot, eläkemaksut ja kaikki perkeleen työllistämiskulut. Ja kun mulle tämän kaiken jälkeen jää joku penni omaan käyttöön, niin siitä mä maksan 60% veroa. Ja kaiken lisäksi mulle lätkästiin kehä kolmosella 10 000 ylinopeussakko. Mä lauta, tää yhteiskunta luhistuu pian. Sanokaa mun sanoneen. Kestä just tämän kaiken maksamisen ja kaikki verot. Mut sitä mä en kestä, että mun pitäis vielä rahoittaa jonkun kusipään varastelut. Perkele! Se loppuu nyt! Saatala!